Moikka kaikille, se on Mauton täällä ja tänään uutisvideon parissa. Tässä on taas vähän aikaa, kun on ollut uutisvideon viimeksi, mut ei siinä mitään. Jos saadaan tähän videoon 3769 peukkuu, niin mä värjään mun hiukset sateenkaaren väriseksi, koska miksei, no ei ole paljon. Mut tänään käsittelys kaksi eri aihetta. Toinen liittyy XXXTentacioniin, niin mä tiedän. Mä sanoin siinä viime videossa, missä mä käsittelin tätä ihmistä, että mä en enää tee video tästä tyypistä. Mut tää ylitti mun uutiskynnyksen, tää uutinen, joten älkää huutako tuolla kommentissa. Mauton, sä lupasit. Okei, anteeksi. Sori. Toinen näistä uutisista on klassinen vanha kunnon Darude, jonne te ei muista, edustaa Suomea Euroviisuissa. Ja siis tää ensimmäinen uutinen on XXXTentacion, elikkä edes mennyt 18. kesäkuuta kuollut rap-artisti on saanut lapsen, ehkä paremmin sanottuna on tullut isäksi lapselle. Ja tää lapsi on syntynyt 7 kuukautta kuoleman jälkeen, joka on todella silleen outoa ja en tiedä onks ikin maailmassa tapahtunut mitään tällaista. Elikkä Tentacion murhattiin 18. päivä kesäkuuta ja tää vauva on syntynyt 26. päivä tätä kuuta. Joten 7 kuukaut myöhemmin, ja tämän asian on vahvistanut XXXTentacionin äiti, jonka nimi on Cleopatra Bernard, ja mä laitan tämän koko uutisen ja tämän koko lähteen tonne descriptioniin, ja kaikki näiden mun uutisten lähteet löytyy aina descriptionista. Suosittelen kaikkia uutisvideoiden tekijöitä laittaa ne lähteet sinne descriptioniin, koska sisällön ja lähteiden käyttäminen ilman kreditointia on laitonta. Pistäkää ne sinne deskiin, boys. And girls. Elikkä muutama päivä sen jälkeen, kun Tentacion oli murhattu, sen äiti postas Tentacionin storyin ja omaan storyin kuvan ultrasoundista, elikkä mä en muista mikä se on suomeksi, mutta ultrasound-kuva, missä näkyy se vauva, elikkä Tentacionin syntymätön lapsi, ja siinä oli kuvatekstinä, että he left us a final gift, eli hän jätti meille viimeisen lahjan, joka oli totta. Mä luulin, että täällä yritettiin saada jotain huomioa silloin, vähän se kuoleman jälkeen, mutta olin väärässä, tää oli täysin totta, ja Tentacionin sen aikainen naisystävä kautta säätö, miksikä tätä voi ikin sanoakaan, tuli raskaaksi, ja niille syntynyt se lapsi, se on poika, ja se nimettiin Gekuime Onfroy, joo, eli Gekuime Onfroy, Gekuime Onfroy, ja tää sana oli Tentacionin itse keksimä, ja hän oli sanonut aina, että jos hän saa lapsen ja pojan, hän haluaa, että toi nimi tulee sille pojalle. Joten ne kunnioitti sen viimeistä, niin sanottua viimeistä toivetta, ja antoi tämän sille pojalle nimeksi. Ja siis mun on nyt pakko lukea, koska mä en muista, mitä toi tarkoittaa. Elikkä tää sana Gekuime tarkoittaa different state or next universe of thought. Elikkä vähän niinku toi sana tarkoittaa sitä, että sä ajattelet enemmän tietoisesti kuin muut. Ja XL:ltä tullut uutta musiikkia, Members Only Volume 4 albumi ainakin, tai tollanen mixtape, vois sanoa, että albumi, jossa on muitakin artisteja messissä, esimerkiksi Ski Mask, The Slum God, ja en muista, ketä kaikki siellä oli, mut ainakin Ski Mask oli siellä räppäämässä. Siellä on XN muutama julkaisematon biisi, jota käy ottaa haltuun, ja jos sä oot kuunnellut XN kuoleman jälkeen julkistettua musiikkia, niin kommentoi ihmeessä tohon alas, mikä biisi on sun mielestä ollut paras. Mun mielestä tähän mennessä paras biisi on Sale ollut Bad. Mä oon fiilannut tähän huolen. Mut mulla ei tähän asiaan ollut enempää kannanottoa. Te voitte kirjoittaa tonne alas, mitä te ootte itse tästä mieltä. Ootteko te innoissanne? Poika on syntynyt. You know, jotenkin tätä on haipattu ihan sikan somessa, ihan kuin joku Jeesus olisi syntynyt uudestaan silleen wow. Pienen sivunouttina, XXXTentacionin Instagram-seuraajat on lähes kolminkertaistunut sen jälkeen, kun se on kuollut. Joten, niin kuin Biggie sanoi, you're nobody till somebody kills you. Se on totta. Se on totta. Et jotenkin paras pressi, paras huomio, mitä artisti voi saada, on se, että se kuolee. Ja se on todella surullista. Mut ei mitään, mennään tähän toiseen uutiseen, vähän hei, positiivisempaa uutista, yes! Elikkä, vanha kunnon Darude, niin kuin mä sanoin, jonne te muista, Sandstorm, Suomen itse asiassa taitaa olla soitetuin, kuunnelluin biisi, suomalainen biisi, tai suomalaisen artistin biisi. Elikkä Darude on valittu Suomen Euroviisu-edustajaksi torille.
Mulla on tässä Ylen artikkeli, jossa on Daruden haastattelu, mutta sitä me ei aleta katsoa, se on 5,5 minuuttia. Elikkä Darude edustaa Suomea Euroviisuissa. Tiedän, että sinne pitää mennä voittamaan, quote, suoraan Darudesta. Ja Ville Virtanen on tämä kaveri oikea nimi. Jo joku uuden musiikkikilpailun tuottaja oli soittanut Darudelle ja kysynyt viime syksynä, että hei, tuut sä edustaa Suomen Euroviisuihin, niin Darude oli silleen, että bro, en mä tuu, että miksi, en mä edes osaa laulaa, en mä laula. Että niinku, eihän Darude ikin laula. Mut sit se loppujen lopuksi suostus oli silleen, että okei, lähdetään koittaa, mitä tästä tulee, niin miksei, se menee Euroviisuihin nytte, edustaa Suomea sinne, ne järketään Israelissa, Tel Avivissa. Mut Darude on tehnyt 3 biisiä, jotka tulee uuden musiikin kilpailuun, se esittää ne siellä. Ja niistä raati ja tuomaristo valitsee parhaan biisin, joka sitten esitetään Euroviisuissa. Ja tosiaan, kun Darude ei laula, niin se on ottanut sen friendin kautta artistin tähän messiin, joka laulaa näitä biisejä ja se itse soittaa ne. Elikkä tän niminen kaveri kuin Sebastian Reiman. Ja tää Sebastian Reiman on ollut solistina myös The Giant Leap nimisessä yhtyeessä. Ja se on myös näytellyt tällaisissa sarjoissa kuin Syke ja Ex-onnelliset. En oo ikinä ennen kuullut äijästä, mutta oli ihan kiva lukea tälle, että tällainen ehkä uusi naama niinku Suomen musiikkiskenen saralla otetaan messiin tollaiseen projektiin ja lähdetään viemään suomalaista musiikkia maailmalle. Darude on sanonut tässä haastattelussa, että tiedän, että sinne pitää mennä voittaa, mutta mä haluan vielä silleen sanoa, että mä voitan. Okei, tollaista suomalaista perusnöyryyttä. Darude, sun pitäisi olla vaan silleen, sori. Mä voitan teidät kaikki, mä tuun sinne, mä soitan Sandstormi. Tsempataan Darude, kun se pääsee Euroviisuihin. Toivottavasti tulee samanlainen voitto kuin Lordi silloin, kun Lordi voitti. Muistatteko te Lordin? Jos sä muistat, niin droppaa se peukku tohon. Tilaa meitsi kanava tosta alta, jätä kommenttia, mitä olit mieltä näistä uutisista. Ja kiitos kaikille, jotka tsekkas videon. Se oli mauton. Nähdään taas ensi videon parissa. Peace.